Savonia ammattikorkeakoulun kansainvälisessä hankkeessa kehitetään harvaan asutuille pohjoisille seuduille sopivia ja edullisia käsittelymenetelmiä ravinteiden poistoon ja kierrätykseen valumavesistä. Hankkeen avulla myös varaudutaan ilmastonmuutoksen aiheuttamiin sademäärän ja lämpötilojen muutoksiin ja niiden vaikutuksiin erityisesti maatalouden sekä kaivannaistoiminnan valumavesissä. Sumppilampi Lapinlahdella ja tämä toimii kosteikkona ja olisi tarkoitus WaterPro-hankkeessa käyttää tätä lammen mittausverkostoa, Luken rakentamaa mittausverkostoa hyödyksi ja testata erilaisia menetelmiä, joissa näitä maatalouden ravinnekuormitusta voitaisiin vähentää. Ja erilaisia menetelmiä saattaa tulla testattavaksi tänne vaikka Skotlannista tai Pohjois-Irlannista, eli näistä kaikista partnerimaista, joissa erilaisia menetelmiä on käytetty, niin koota yhteen näitä menetelmiä ja sitten valitaan niistä parhaita testattavaksi ja yritetään sillä tavalla saada niin tehokkaita menetelmiä käyttöön, jotta ne vesistöt ei rehevöitys samalla vauhdilla kuin ne tällä hetkellä rehevöityy, vaan pikemminkin pääsisivät parempaan kuntoon. Kaikkiaan 26 partnerin muodostamassa yhteistyökonsortiossa on mukana asiantuntijoita ja koekohteita Suomen lisäksi Ruotsista, Islannista, Irlannista, Pohjois-Irlannista, Skotlannista ja Färsaarilta.